Muuten, lähdetäänkö tuonne kauemmas päin? Okei, mennään vaan. Joo, let's go! Siis mistä te olette? Mä teen näitäkään. Miten sä katsot? No, lähdetään nyt tonne päin. Joo, mennään vaan. Teillä täytyy... Hei! Mitä? Voitteko vähän odottaa minuakin? Ei ole aikaa. Ai, ei ole aikaa. No, lähdetään. Ai! Ai! Mennään. Voi, täälläpä on. Mitä? Paljon lunta. Mitä? Paljon lunta. Joo, niin on. Siirrytään. Älä tipu! Mä pääsin ylös. Yes. Apua! Ai, ai, ai! Ai, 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 mua sattuu! Ai! Noin. Vuori halkee! Juoskaa! Mitä se pyynyt yli? Ai, mä oon aika lumesta. Hei kaveri, mä oon täällä! Ai. Sattuko? Ei lähdikö mua? Ei sattunut! Mutta mun pää on tosi puolella mun keho. Muuten lähetään jo. Joo joo, hiljaa. Mä tästä lähden autotielle. Autotielle. Täällä on paljon lunta. Meinaan. Nyt me lähdetään tässä. Ai! Ai! Sattuko? Ei mennä. Mennä. Ah! Mennä! On! Kova vauhti! Osa kaksi. Jotenkin pysähtyi se video. Pysähtyi. Hyi, mikä sun nimikin onkaan? Hiljaa. Sä osa kuolee, koska mun puhelin sekoilee. Etkö? Okei, eikö minne me nyt mennään siis? Metsään! Mitä? Metsään. Okei. Joskus myöhemmin mennään. Ai joskus myöhemmin? Siis tämä sää on todella auto, koska täällä on märkää ja kylmää. Mm. Täällä on ihan vettäkin. Ja sama on niin kuin lunta, vettä, sataa lunta. Mutta pitäisi olla ehkä niin kuin... Ja sataa vettä samalla. Mä tunsin mun kädelle vettä. Niin, ja mä tunsin mun iholle. Ei sulla käsiä, hei. Tassulle. Sä oot kissa. Siis niin. Tota... Mun tassulle tuntuu vettä, mutta täällä sataa myös lunta. Mm. Jep. Missä on kovat S-markit? Valo. Eikö siis mun nimi on Valo? Mun nimi on... Niin mikä se olikaan? Hän ei muista siis omaa nimeään. Hän joo. Ei se kaiken. No niin, hän muisti hänen omansa nimensä. Se on Katariina. Tuossa meni äsken joku lintu tai kissa tai joku semmonen. Kärpä. Tai joku tämmönen, ihan sama. No niin. Vettä! Ai! Tää on mun vettä, mä juon sitä. Hyi, älä pissaa sinne. Mä join sitä! Ei saa pissata sinne. Vettä! Vettä vauu! Joo, ihan sairaan kuulee. Joo. Onko ihminen? Eikä sua sattunut. Ei, ei, ei. Ei vaan sattunut. Ei, ei, ei. Ei hätää. Niin. Täällä alkoi jo pimenee tähän. Jep. Joo, ei. Säätö. Mitä sä kerroit? En mä tiedä. Joopa joo. Lähetään nyt pidemmälle. Ei se haittaa, vaikka pimeämpi tulee. Minne sä oikein menee? Minne sä meet? Puuhun. Älkää seuratko mua. Tulkaa alas. Eikö siis tuu alas? En. Se oli täpärällä. Mut miksi sä puuhun kiikkit? Kyllä mäkin on sen. Sattuko? Ei, mä oon muuten. Ei. Meneekö ihan... Sä ikähdin tota lumikasaa. Katsotaan nyt sitä. Mä katsoin, että siinä oli joku niinku murhaaja. Sä näet, että se on kakkutin.
Kaverit! Mua jahtas äsken yksi semmonen musta ihminen. Tai semmonen juttu. Siis mä juoksin tänne äkkiä. Valkoista pimeää. Valkoista pimeää. Valkoista pimeää. Ootteks se kunnossa? Kuka tää tekee pahuksia? Valkoista pimeää. Moi! Okei, okay, mennään nyt. Valkoista pimeää. Mikä? Tuolla... Häh? Tuolla pitäisi... Noin! Valkoista pimeää! Mitä? Täällä oikeesti vähän alkaa jo hämärtyä niin kuin tässä videos. Niin. Oikeestikö hämättää. Nyt on siis talvet jo. No niin. Tässä taas on... Mut miksi sä lennät? En mä tiedä. Sen. Ai. Ei mä sattunut. Ei. Mitä? Tuli valokasta. Tuli aamu. Miten? Miten nukutto? Täällä. Me ollaan autotiellä. No. Jatketaan matkaa. Juosten. Tuo on mun hanska lähti. Mitä? Heippa! Hei hei! Nähdään seuraavassa.